Terve. Moikka. Mites menee? No mitäs, tuli just Rovaniemeltä. Kotimaan taloustilanne näyttää vähän vaikealta ja kansainvälinen tilanne kiristyy. Että paljon huolenaiheita on ihmisillä. Oi, no musta tuntuu, että tää voisi auttaa siihen. Ahaa, siis maitoa. Jep, Okei, tää on siis maitohaaste. se on maitohaaste. Siitä vaan Se koko on hyvä. purkki. Heti näyttää maailma paljon paremmalta, kun No niin, joi vähän kotimaista. hyvä. Juo sinäkin. Kiitos. Kiitos.